Rauhoita vauhtia, käänny. No niin. Käänny. Käänny vaan. Hyvä. Hieno. No kato miten hieno. Hyvä. Hieno. Tosi hieno käänny. Hevonen käänny. Kyllä se hyvin kääntyy. Hevonen käänny. Nyt jos on just tulee auto, niin kuin äsken puhuin, että nyt jos on jotain säikähtää taas, niin tuo auto pitäisi ajaa hiljempaa. Tässä on niinku hevosblokki. Virallinen hevosblokki. Nää on koko matkan selittänyt. Suomen virallinen hevosblokki. Mitä varmaan auto... Seuraavassa joo, Turun gruppe mä näitä työkseen tekemään näitä hevosen hommia. Nää. Hevoshommia sitten. Päivät ajella kärrillä. Kärrillä... Milloinkas sinä rattoat? Kärrillä ei oo kallaja. Päivä hevonen olisi parkissa vene, jossain. No laitumille jättäisi jonnekin. Vene hevosen perään. Tuohon vielä... Trailerille. Trailerin pitäisi hevosen perässä. Mä tyttö, nyt mennäänkin siitä mukaan. Sitten kalla. Hevosen selästä kalastaisi välissä. Koskilla kävisi perhohommia hevosen selästä. Kyllähän sitä monenlaista saisi touhuttua siinä. Helposti. Tässä tämmöset sunnuntai hevosajelut suorana täältä näin. Se on varmaan se 50 tonnin haaste tullut olemaan sitten se 24 tuntia kalastusta. 24 tuntia vennessä ilman, että nouset maihin. Se on se, vaikka nukkua. Ei sinä suora nukkua, kun se pitää 24 tuntia olla herran. No menee vaan. Sehän on saanut kanssa, enitenhän se on saanut ääniä se vaimon kanssa käsiraavossa, mutta ei se tuo vaimo uskalla siihen lähteä. Ei pysty mitenkään. Niin ei sitä pysty kuin lapsia, niin ei pystytä olemaan. Sitten jos lapset olisi huojassa, niin sitten, mutta ei meidän lapset ole ikinä esimerkiksi yötä ollut poissa kotona. Niin, se on vähän vaikea se totta, kun emme pystytä olemaan käsiraavossa kiinni toisessa, kun 24 tuntia, kun niitä lapsia pitää hoitaa ja vaippeja vaihtaa. Toinen lähtee eri suuntaan, niin kumpiko pelastetaan ekana. Niin. Se vähän... pitäisi olla tosiaan joku lapsi, pitäisi olla jossain muualla. Mutta eikä se nyt vielä toista sen tuo minnekään lähes. Mutta se otetaan sitten seuraavassa eniten ääniä saanut joku. Mutta sitä ei kannata sitten ennen äänestä. Kato, ottaan tässä hevonen. Nyt kevelee paljon kivemmin kotiin päin. Niin. Hevonen on. Siinä kölökyttää menemään. Hevonen kölökyttää siinä. Tässä tuli ne sivuhyppelit äsken. Tuolla yksi ja tuossa toinen. Siinä se hevonen kölökyttää nyt. Siinä on jotta. En minä kyllä käskenyt lähteä, niin kävelepä vaan. Anna juosta sen. En anna omiin lupiinsa. Anna nyt lupaa. No. Annahan hevoselle lupaa, niin saadaan vähän vaahtia. Kotiin saa mukavampi mennä kyllä. Vauhilla, niin. Vähän on topaakampi sillä, että... Kyllähän vaimotkin vauhista tykkää, niin. Vähän kölökyy, vähän vauhtia kun antaa, niin. Kyllä se on mukava, kun tulee vähän vauhtia ja painetta, niin. Kölökyn tieltä. Mä tykkään. Joo, kyllä tämä nyt ainakin 20 mennyt. Mitä kovempaa tarvii mennä? Kyllä minusta tämä on mukava tämmöinen jölkyttely. Ihan hyvä vaati. Niin hyvä. Maisema vaihtuu ja... Sunnuntai ajelua, mutta ei kuitenkaan liian hiasta. Että se pellan kävely pois kottoon tai on ärsyttävältä hiasta. Kyllä joku on jossain. Muallas maisemissa tässä männä. Nyt tulee tämä epävarma paikka taas. Tämähän on ollut niinku ennen vanhaa ihan joku arkipäivä tämmönen. Niin, ja hevoset on semmoset, että ei ne ole mitään pelännyt, kun ne on vaan mennyt. Nykyään sopi vähän totuutella joka kohta. Nyt me muuten pellaan, että haluaa taas mennä tuohon väärälle puolelle tietä. Ihan on ollut arkipäivä ennen tämmöset hommat. No, ja meillä on tätä puolta nyt. Siinä ei se auto tulee vasta. Mutta nykyään niin. Kävellään. Nykyään ihmiset on aika paljon vieraantunut tämmöisistä. Ja hevosharrastus on sillä aika kallis nykyään, että hyvin moni kehtää
luonnosta on ihmiset vieraantunut muuten. Kyllä, niin. Muistapa nyt, tulee varmasti hyppyä jollekin. Otetaan kohta. Kato, ettei kameralle käystä. No ei, kameralle enää mihinkään, kyllä minun käystä. Tää on kyllä... Minä olen vähän ohjelle muuttumista. Hyvä, mene vaan. Hienosti, hienosti. Päivän. Kannattaa käydä koettamassa ihmiset, niin hevosella. Hevosella kolokuttelua, niin. Kohta hyvä. Hyvä. Tästä jossain vaiheessa tuossa on ratsastokki. Koettaa sitä ratsastushommaa. Hieno tyttö. Mitenkö se luonnistaa, kun meikäläinen hyppää hevosen sen ei. Hyvä tyttö. Mene vaan. Hienosti. Hyvä. Näin se homma eteen. Hyvä. On yksi hyvä näkyvissä. Hyvä. Mitä siellä? Ei oo mitään. Löytyy noita valisemmalta reittiä. Mene vaan sinne puolelle tietä. Mene vaan. Hyvä. Niitä se meni. Hienosti meni. Onkohan ne tuosta ottanut sen puun? Eikö tuolla kato on nuri yksi puu? Tai tuolla. Minä, että milloinkohan se kaatuu tuolta? Jutsattu, kun ollaan tällä menossa niin kaatumaan, niin kylläpä hevonen säikättää mukavasti. Vituut se mittakaan. Tuoko tuosta tuo puu? Ei. Se nojaa toiseen puuhun. Ei se sitä nyt kyllä kaavu. No ei se nyt kaavu, mutta milloinkohan se kaatuu? Se voi joskus kaatua. En minä tiedä, kysyä sen puhelinnumeroa soitas. No vittu, kysy sinä. Jos sillä puulla olisi puhelinnumero, niin vois soittaa ja kysyä, että milloin sinä puu kaatuu. Se vaimoa kiinnostaa. Niin. Nää meni liian reuna. Näin keskemmälle, ei humpsaita tuonne ojaan pohoja. Hyvä. Joo. Hyvä tyttö. Mutta eikä tässä. Jatketaan hölökyttelyä ja näin pois. Hieno. Ei muuta kuin näihin kuin viiä tunnetta.